sinisen päälle, kun kodin. Akutra valo. Maini Mainin katto. päällä. Joo. Joo. Ja siilo. Ota. Meni. Pam. Oh my days. Maini päällä kans. Ovi auki. Ja mä luulin sitä pois. Hyvä. Ovella. Mainin kylki. Jep. Mä teen ehkä äijävalo. Tähtää vaan. Where is Mulla on this punainen. man? Punainen jäi. Vielä ollut yksi. Ovelta jäi yksi. Pää näkyy. Legit Afrikassa. Näkyy jossain. Ovella. Afrikassa. Oven lähellä. Ovi jäi. Ovi! Afrikassa. Vittu, mä piti käydä ovi-missionilla. Nice. Tofi Afrikassa! Huutaa vaan Tofia, että Tofi kuolee ja kiiselee vaan. Käskyjä vaan jostain kaukaa. Mä luulin, että sä teit sen perusjuuta. Sä käyt ampumassa pari ja sitten sä lähet jonnekin ihan eri puolelle mappia hunttaamaan. No. Kävin nusauttaa yhden ovelle. Mä en suoraan punaan.